Joo, 10 agility 50 on nyt entinen rosvärinen vehje, on kenkinen rekisterinumerolla on Lauri Daavikki 652. Ei tule enää liikkua mihinkään suuntaan. Siellä on kuulemma osat, joku variaattorin kompleksista joku osa mennyt. Jos mä myös oikein, joku rakas tai joku on entinen. Ja se maksaa 104 € ja 44 senttiä. Niin ne näin ilmoitti mulle äsken puhelimessa. Siitä vaan uutta mopedia alle etsimään. Minkä sille voi? Se meni joku osa, niin se meni. Oli vähän isompi homma näköjään, mikä se sitten menikin. Mutta kuva plus linkki ja vaan tuohon alas, niin mä oon laittamaan uutta mopediini itselleni nyt. Niin kommentoikaa ihmeessä ja saa nyt nähdä mitä mä... Niin, kymmenkö nyt lähtee myyntiin varasiksi. Osa myydään pois. Sitä vaan kysymään mitä haluatte, niin enköhän se joutu onnistumaan. Moro!